Terve! Katsotaan, mä näistä kerran purkki, vaikka tää on nyt eri radio ja värinäyttö ja jopa siis kosketusnäyttö, mutta samat toiminnot sul siellä on. Ja voit siis niin kun nyt, kun tää on tallenne, niin kelailla tätä niin monta kertaa kuin haluut. Ja tarve. Model-valikko, sulla on jossain siellä esimerkiksi timer 1. Nimesin sen äsken nyt 111 vaan. Siihen nyt voi laittaa ihan mitä vaan, vaikka Crawler-aika tai ihan mitä vaan. Laitetaan mode. Laitetaan on. Tää start kuulostaa houkuttelevalta, jostain se starttaa, mutta sit sitä ei pysty pausettaa. Elikkä se pitää olla on, niin silloin kun se kytkin tai joku asia on siinä asennossa, niin se käy. Jos se ei ole siinä asennossa, niin se ei käy se kello. Start on sellainen, kun jotain tapahtuu, niin se starttaa ja sitten se pyörii siitä sinne loppuun astikka. Ja elikkä nyt otetaan on. Sitten valitaan se asia, mistä se on. On. Elikkä mistä se käynnistyy. Mitenkäs tää nyt saadaan onnistumaan. Tehdään vaikka näin. Ja vaan otan tästä näin. No itse asiassa ei sun tarvitse sit kytkin tähän. Ja valkkaan täältä jonkun 3 asentoa sen kytkimen. Se on nyt yläasennossa. Näkyykö? No täällä näin. Ylhäällä. Ja kun on tässä valikossa, niin me voin heilauttaa sit kytkint keskelle tai alas, niin se valkkaa suoraan sen. Tossahan se näkyy, että se heiluu se kytkin. Niin minä haluan ehkä niin, että se on keskellä käynnissä. Tai ootas nyt, kun tässä on, selitän kohta. Me tehdään niin, että se on alhaalla käynnissä. Elikkä tää mun 3-asentoinen kytkin alimmassa asennossa. Sitten hyväksytään se. Sitten tää on se aika. Laitetaan nyt vaikka, laitetaan vaan 1,5 minuuttia. Tää voi siis laittaa ihan miksikä vaan, miten haluaa. Oliko se nyt se 6 minuuttia sitten? Se voi laittaa sen 6 minuuttia, se lähtee 6 minuutista alaspäin. Direction, eli show elapsed, show remain. Mulla on tää toi show remain. Sitten minute call, niin se huutaa sieltä niinku 5 minutes, 4 minutes. No, nyt on 1,5 minuuttia, niin nyt se ei huuda kuin sen minuutin ja muuta. Otetaan se minute call päällä. Sitten countdown. No nyt siellä on jo se, kun mulla on tää kytkin täällä näin, niin se kerkesi sen 0,5 minuuttia mennä, mutta otetaan nyt se pois, niin se ei pyöri sitä enää. Sitten countdown on voice. Täällä on muutakin. Haptic, eli tärinä, piipit ja ihan silentti. Voi valita jotain yhdistelmiä ja muuta, mutta mulla on liidokkipuolella niin tää voice. Ja viimeinen 30 sekkaa se höpöttää sitten niitä aikoja. Mutta tästä voi valita lyhyemmänkin ajan. Laitetaan nyt 30 sekkaa muodon vuoksi. Sitten tää puoli on kunnossa. Sitten mennään tähän alkuvalikkoon. Sitten jossain sulla on sellainen nappula kuin telemetria. Painetaan pitkää, päästään telemetrian valikkoon. Setup widgets, se tulee takas tähän, niin valitaan. Mulla on täällä valittu jo normaali aika. Ja sitten toi batteri näyttämään tuohon. Me valkkaan nyt tän ruudun. Select widget. Ja valitaan siihen se meidän timeri. Meillä oli siis se timer 1, niin se on tässä timer ilman 1. Ja itse asiassa se olikin näköjään, että voi valita useamman, mutta tästä valitaan vasta se source. Eli nyt meillä oli timer 1. Ja oikeastaan siinä ei muuta valittavaa olekaan. Ja nyt kun meillä on kytkin keskiasennossa, niin se kello ei käy. Kytkin ala-asennossa, se käy. Kuulet naksauksen, niin sitä voi nyt pausitella miten haluaa. Ala-asento, keskiasento. No, se nyt siinä pyörii. Kuunnellaan nyt vaikka se 30 sekunnin höpötys, niin
30, 29, 28, 27, 26, 25. Elikkä toi on aika rassaavaakin jopa. Itelle se ei oo, mut liidokkikisoissa moni valittaa, että mulla se höpöttää ton 30 sekkaa tossa, mutta ei se minuun vaikuta millään tavalla suoritukseen. Mutta siis se, että nythän me voidaan tartata se, 23. voidaan pausettaa se, mutta mistä me resetoidaan se? Nää model, me ollaan tässä telemetria valinnassa vielä. Mennään tästä pois. Return. No nyt ollaan alkuvalikossa. Model ja täältä Special Functions. Ja me nyt äsken jo sen teinkin tähän näin. Se on siis tää Special Function 2. Mennään se editoimaan. Eli siellä teet jonkun Special Functionsin, mikä sulla on vaan seuraava vapaa. Sillä ei ole sillä väri. Mulla on SF2, se oli ensimmäinen vapaa, sillä ei ole tässä tapauksessa mitään merkitystä. Sitten trigger, eli mille kytkimelle me halutaan jotain toimintoa. Me halutaan toi äskeinen kellokytkin yläasennossa. Ei keski, ei ala, vaan yläasento. Mitä me halutaan sen tehdä? Me halutaan sen resetoivan. Voidaan tietysti tehdä kaikkea muutakin. Me halutaan resetoivan se timer 1. Ja sitten me enabloijaa tää toiminto. Nyt tosta näkee tosta SF2, että kun me laitetaan sen kytkimen yläasentoon, niin se aktivoituu. No niin, se oli siinä. Return, alkuvalikkoa. Nyt meillä on kytkin yläasennossa, se on resetoinut ton timerin. Laitetaan keskiasentoa, ei tapahdu vielä mitään. Se on se stoppiasento. Ala-asennosta lähtee. Ja sitten keskiasento, me voidaan pysäyttää se. Ja yläasento, naps, se resetoituu. Toki tää on sitten ongelma, jos häslää kesken suorituksen sen tosta stoppitoiminnosta yli tonne resettiin, niin sehän on sitten resetti. Mulla on se nyt tossa keskiasennossa eli stopis. Mutta me halutaan vielä ehkä tehdä jotain siihen. Mennään model. Ja sinne takas sinne Special Functions. Me tehdään toinen Special Functions. Seuraava vapaan oleva trigger. Se SP yläasento. Me halutaan sen sanovan. Play track. Joo, play track. Sitten valitaan täältä. Eli tässähän tulee nyt tää soundijuttujen teko samalla. Mä en tiedä, oisko täällä joku sellainen kuin reset. NOP. Rates. Rates. Rec start ehkä. Rec stop. Return to home. Olisikohan timer juttuja sit jotain. Timer reset 1. Täällähän on valmis tollanen. Repeat kerran. Joo, mennään backiin. Laitetaan kytkin keskiasentoon. Ja kytkin yläasentoon, eli resetoidaan se kello. Timer 1 reset. Noin. Ja mehän voidaan tästä jatkaa tätä hommaa. Seuraava Special Functions trigger. Laitetaan se ala-asento tosta äskeisestä kytkimestä. Funktio. Play track. Value. Olisiko täällä jotain? Oi, onpas pitkä. Starthan sopii hyvin. Return, missä mun return on? Tossa. Sitten tehdään vielä yksi tehdään. Jaha, se kello on nyt käynnissä. Ja tehdään se keskiasento. X-easy harjoitus. Play track. Value. Siellä näkyy jo edes. Menisikö sitä tot kautta
hyppäisikö? No ei se tietenkään osaa hyppää sen loppuun. RS. No, tossa. Ja valmis. Niin kokeillaan nyt käännetään vähän kameraa. Näkyy toi kytkinkin tuo. Eli kytkin ala-asentoa. Se sanoo nyt se startin. Kytkin keskiasentoa. Stop. Stop. Kytkin yläasentoa. Timer 1 reset. Noin. Stop. Start. Joo. Timer 1 reset. Jos tuolta resetiltä mennään oikein nopeasti ton keskiasennon yli, niin se ei ehkä sano sitä stoppia, vaan se sanoo suoraan sen startin. Kokeillaan se. Start. Joo. Elikkä toi on se alkuasetus sieltä resetiltä suoraan tohon, kun aloittaa erän. Ja sit jos kesken täytyy pysäyttää, niin sitten täytyy vähän keskittyä laittaa tuohon keskiasentoon. Mutta tää venähti vähän pitkäksi, 11 minuuttia. Täytyy vähän pätkiä jotenkin.